kun tähdet muuttuu timantiks. Ei ilta vielä oo finaalis. Voit aina lähtee himankin, tai voit nousta ilmaa ilman siipiin. Kuuleri soi, soittaa. Kaikkea sitä ei voi olla niinku ympäri. Kuuleeko JVE? Kuuleeko JVE? Peppi Puijärvi pitää poistaa luokasta. Äiti neurottaa päähän. Juu, voi käyttää väkivaltaa ja että... Miksi yrität potkasta? Oh shit! Takapäin! Vanha kunno. Aina se kättely pitää saada. Fucking good it, man. Handshakes are us. Se on leijon joku Lebron tykkää kaikkeakaan oma. Niin on. Se on huitu Leppinen käyttää eniten off-seasonin laikaa. Niin ne ees treenaa. Ei niin. Taso jommun squad. Ja Suomi on festarit, what's good? Käydään tsekkaan mitä toi Mikko duunaa tuo noin. Let's go. Young Maikko Askis, Jyväskylän aurinko lämmin. Se ei rakastu mun räppäriin. Se ei halunnut mua, vaik mä halusin sen. Mitä ikinä teen, sitä saa mä en. Käytiin nopee kuokki, paperi, tee, soundchecki. Ei kysytty edes lupaa, mä kävin vaan siellä lavalla samaan aikaan. Paha jätkä. Paperi tee. Ring kuva kone, miks mä haluun mun oma? Mä teetä aina vaan kone, tässä ei kaikki vaan pole. Millä fisu tulee? Fisu ei tuu ja me jätetään koko kesä pois setistä. Oikeesti? Kuulemma joo. Katotaan nyt. Mä luulen, että ei. Ei sitä ei olekaan paljon säädetty, mutta tota ole. Joo. En mä tiedä. Mikään kerran tulee tänne? Ei. Mikään kerran hyökkää sen päälle? Ei. Hyvä. Arvo mikä on parhaat juo. No, jalko. Muitte juo. Arvo mikä on parhaat sipsejä? Muitte sipsejä. Asiat mitä pitää jäädä, mitä pitää jäädä mielessä. Ring ring, sano kellos. Pitäkää hauskaa, nauttikaa lahjasta. Hyvä. Kyllä. Ootko valmis? Kyllä. No niin, let's get it. Ei.